Hei, minun nimeni on Ruslan ja pääasiallinen tavoitteeni on saada korkeakoulututkinto Suomessa tietotekniikan alalta. Olen valinnut IT-alan, koska pidän sitä dynaamisena, vaativana ja lupavana alana, joka edellyttää ominaisuuksia, joita olen kehittänyt itsessäni, esimerkiksi kielitaitoa, loogista ajattelua, sinnikkyyttä, kärsivällisyyttä. Nämä ominaisuudet auttavat minua lähestymään oppimista ja ongelmanratkaisua systemaattisesti. Olen rajoittamaan motivoitunut ja erityisesti innostunut mahdollisuudesta soveltaa oppimiani taitoja käytännössä ja sekä edistää digitaalista turvallisuutta ja teknologioiden kehitystä tulevaisuudessa. Pyrin saavuttamaan hyviä tuloksia opinnoissani, myös hyödyntämään täysimääräisesti potentiaalinen oppimisprosessin aikaan. Kiitos.